Ja huomenta, Chan Amista. Heti näin aamuhämäri. Tulin tähän Seiskalle hakemaan vähän kampin kanssa jotakin purtavaa. Ja niin kuin näkyy, niin täällä on nämä pöytätuolisysteemit. Jotkut laittanut ja siinä yksi kaveri pystyttää niitä. Ja tulee päivävarjot ja sitten tullaan siellä lepotuoli ja paikalliset lähinnä niissä ruokailuja. Mutta jossain on sitten niitä muovisia vuokratuoliakin, jos vähän matkampaa saa. Meri on aika lailla rauhallinen, sanottaisiin näin. Ja tuollainen huoliutuinen teli vielä. Mutta mä menen pois tästä, kun näitä tuloa näitä tuolintuojaa aina vain enemmän. Kun näette, niin ei niillä kummoset on mopolla. Ne vetää tuon lastinsa tähän ja se ei ole millään kiinnikään edes tuosta. Istuu vain sen päällä. Ja eipä tässä nyt mitään muuta kuin menen katsomahan, onko tässä valikoima kohdallansa vai kävelläkö seuraavahan Seiskahan. Tässä niitä on tuollaisen parisadan metrin väliin, että tämä on se lähin, mutta ne se ei aina tiedä sitten siitä valikoimasta. Mutta täältä tähän nyt justiin.